My day. Tänään me ollaan menossa kirpparille etsiin hyviä vaatteita. Me ollaan tänään menossa Kantolan kellarikirppikselle. Tässä on vähän maisemia. Nyt päästiin perille. Tässä on tää kirppari. Täältä löytyy paljon erilaisia vaatteita. Suosittelen käymään täällä. Nyt me mennään toiselle puolelle ja katsotaan löytyykö täältä jotain. Tässä mä nyt yritän etsiä mulle jotain hyviä vaatteita. Tässä on vähän ASMR. Tää oli ihan super satisfying. Oh! Kirpparin jälkeen me lähdetään ravintolaan. Tämä on yksi meidän lempiravintoloista. Ja tässä me kävellään sisään ja tilataan ruokaa. Tässä odotellessa juodaan omenamehua ja kummarimia. Täällä on upeat maisemat. Nyt meidän ruuat tuli, me tilattiin hamppari. Sitten me ollaan syöty nää. Ja oli ihan sika hyvää. Mä ostin tämmöset shortsit, jossa on timantteja, jotka oli vaan 3,50. Sitten tämmöten karvaliivi, joka on talveksi hyvä, joka oli vaan 6 euroa. Sitten mä ostin tällaiset housut ja nää oli vaan 3 euroa. Sitten mä ostin tämmöten yökkärin. Se oli 4 euroa. Mä ostin tällaisen villapäivän, joka on 5 euroa. Vähän sarjaa. Sitten me mennään trampalle hetkeksi. Nyt mä teen tällaisen backin.